en kyllä enää ikinä hanki miehistöä Venäjältä. Kaikki on valmista suunnitelmamme toteuttamista varten. Ohjakkaa mennä näkyviin. Sir, potkustartti poistuu juuri Paapel 13 suojista. Ja on tulossa suoraan meitä kohti. Keisari Birk täällä. Onks jotain sanottavaa ennen kuin me räimitään teidät palasiksi? Keisari. Vihdoinkin tapaamme. Ikävä tuottaa pettymys, mutta hyökkäyksenne herättää minussa lähinnä säälin tunteita. No katsotaan kuka näyttää säälittävältä 20 valopallon jälkeen. Valmiina kieroutumisajoon. He tekevät tämän hieman liiankin helpoksi, mutta toisaalta ei pidä katsoa laajahevosta suuhun. Kapteeni, jos saan pyytää. Valmistakaa päätykki. Kieroutumisajo. Nyt! Birkin oveluus iski jälleen. Valopallot lukitettu komento sillalle. Sajonaara surkimukset. Tulta! Jouko on äiti ja isoäiti. Täysosamo komento sillalle! Käyttäen ammuksena 33 senttilitran olutpullolla täytettyjä valopalloja. No mitä? Mitä? Helvettiä! Nää sun valopallot oli vinaan! Valopallot? Mitkä valopallot? Mä käskin sun lähettää kaikki valopallos tänne sekin aivokuollut kusipään neuvoston mutantte! Etpäs! Kaljapullojahan sä pyysit. Vihollinen vastaa tuleen. Väistäkää! Liian myöhäistä. Kärsimme äärimmäistä vahinkoa! Toinen kieroutumismoottori tuhoutui! Tuikkupankkien 3-11 kytkennät levisivät! Mikrotukipalvelu meni konkurssiin! Hävykansi on poissa linjalta! Kahvikäynti vaurioitui korjauskelvottomaksi! Älkää nyt tommosti pienimittäränätkö. Tää puulaakin kahtuu ihan just. Täällä on kieroutumissyrän halkeama ja antimateriaalikasvu joka lävees. No korjaa se! Vastaan tulee! Sir, asejärjestelmät eivät toimi. Lisäksi potkustartin kieroutumissydän halkeaa 3,6 minuutin kuluttua. Ainakin toi paskiainen lähtee mukaan. Törmäyskurssi. Säälittävä viimeinen yritys. Seuraava laukaus hoitaa heidät. Kapteeni! Valmistakaa päätykki. Sir, en tiedä miten tämä on mahdollista, mutta kalja näyttää syövyttäneen kaikki ohjainpiirit. Päätykki on käyttökelvoton. No, hyvä on. Tehdään tämä sitten vaikeammalla tavalla. Sekundääritykit! Tulta! Ei tunnu messä! Löylyä lisää! Olet ollut jalo vastustaja, mutta näethän itsekin, että olet jo hävinnyt. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. Ja mä ainakin nauran noille sun ikisille nahkahaiskoille. Ylimielinen itikka! Törmäysnopeus! Meillä on kuitenkin paljon enemmän massaa!
Noniit Fako, irrota imppaussari ja väistä oikealle. Yes, sir. Keisari, tässä on nyt pikku ongelma. Saatanan tunari! Törmäykseen 26 sekuntia. Fako! Tunarani takia nyt kuollaan! Kuollaan! Hetkinen! Mikäs tää on? Tää on se varasauva! Varasauva! Törmäykseen 2,1 sekuntia. Ei! Reykjavikissa tavataan. Voi paska. Tilanne näyttää heikolta, sir. Laivastomme on murskattu ja vihollinen ryhmittäytyy hyökkäykseen asemaa vastaan. Puolustusverkko on varmaankin aktivoitu. No se olisi aktivoitu, jos siitä olisi jotain jäljellä. Hei, kaverit. Kuinka menee? Oletko sinä? Humalassa! Ei. Mun totaalisen perseet olalla! En voi uskoa, että taas sorruit tuohon litkuun. No olenhan sentään kaikkien janoisten sankari. Aikamme legenda. No eipä sillä enää paljon väliä oo. Kohtaan ollaan kuitenkin kaikki painaita. Täytyyhän tässä nyt jotain olla tehtävissä. Jep. Nimittäin viedä mahdollisimman monta neitä paskiaisia mukanamme. Aseman fuusioreaktori nimittäin alkaa olla ihan mukavan lämmin. Mitä? Mä kytkin ton automaattijäärityksen pois päältä. Ilotulitus alkanee joku vartin päästä. Tämähän on kapina! Mene heti kytkemään jäähdytys takaisin päälle! Hetkinen. Mikä taitaa olla oikeassa? Mitä muitakaan vaihtoehtoja tässä enää on? Taistelemme viimeiseen asti! Sir, meillä ei ole mitään millä taistella. Onpas! Miehiä, PPK:ta, nyrkit! Kun he yrittävät valloittaa aseman takaisin... Veikkaanpa, että edellisen kerran jälkeen keisari Pirkillä ei ole mitään aikomusta yrittää vallata asemaa. Eli yritetään pitää nuo nilkit mahdollisimman lähellä vielä vähän aikaa. Joo niin. Ota vähän rennommin. Haluatko pau? Saatanan petturit. Nyt tuli kyllä noutaja. Babel 13 antautuu ehdoitta. Dwarf! Pistä tuikut lämpiää. Haluaisin vaan antaa soturin neuvon toiselle. Eikö tänne kannattaisi tulla vähän lähemmäs ampumaan? Mietin nyt sitä energiahukkaa, kun säteinen joutuvat matkaamaan koko tämän välijäävän avaruuden halki. Hyvä idea. Info. Käskes laivastoon lähestyyn aivan aseman viereen ja lukittaa aseet. Keisari, vaikuttaisi siltä, että aseman fuusioreaktori lähestyy kriittistä massaa. Tää! Ne saatana lusmut yrittää taas kusettaa! Kukapa oli?